No joo, Rovaniemeltä lähtenyt tänne etelän suuntaan ja ihan rento äijä, ei mitään ihmeempää. No, me veikkaan, että me on aika taitopelaaja, että hyvät kädet, hyvä lyöntilaukas, viimeistelijä. No, se on aika yksinkertainen. Tosi paljon pelaan bilistä ja hengailen kavereiden kanssa. Siinä on aika lailla mun siviilielämä. No se 7-5 tulee siitä, kun mulla on kaksi erittäin hyvää ystävää. Toinen pelaa Lahdessa, toinen Porissa pelaa 74 numerolla. Niin mulla ei itsellä riitä saappaat siihen, niin tuun sitten hyvänä kakkosena 7-5. Tai kolmosena itse asiassa. No ite on aika isolle yleisölle esiintynyt Ruotinmaalla ja laulanut meidän Euroviisun voittobiisin Lordi Hard Rock Halleluja. Se on aika lailla meikä hanskassa. Lisaan. Ei muuta kuin kaikki keväällä Heinsuolle kattoon pelejä ja laittakaa 7-5 huomioon.